Hei, tässä on viikon 6 tehtävän esittelyvideo. Tämä sovellus on jatkoa viikon 5 tehtävälle, mutta tähän version lisäsin Room-tietokannan paikallista tallennusta varten. Nyt testaan sovellusta Android Studion emulaattorilla. Ensin syötän kaupungin nimen, esimerkiksi Alicante, ja painan Check Weather-nappi. Sovellus hakee säätiedot appista ja nautaneen autolla. Samalla haku tallentuu Room-tietokantaan ja näkyy Recent Searches-osiossa chipinä, eli näin. Tehdään toinen haku, vaikka Helsinki. Ja säätiedot päivittyvät oikein ja myös tämä kaupunki tallentuu hakuhistoriaan. Nyt jos syötään virheellisen kaupungin, esimerkiksi Pepo, sovellus nautaa virheilmoituksen eikä virheellistä hakua tallennetaan. Voidaan tarkistaa, että nämä vanhat tiedot, eli Helsinki ja Alicante, ovat vielä siellä. Sitten sovelluksessa on myös 30 minuutin välimuistiloikka, jota emme tässä lyhyessä videossa testaa. Logiikka on toteutettu WeatherView-modelissa, eli tässä. Jos tiedot ovat alle 30 minuuttia vanhoja, niitä käytetään suoraan Roomista ilman uutta appikutsua. Kiitos.